Mitä jos kertoisin sinulle, että sinulla on valta painaa aikakoneen jarrua? Mitä jos sanoisin, että voit lisätä elämääsi kokonaisen vuosikymmenen 10 tervettä, elinvoimaista ja onnellista vuotta? Tämä ei ole tieteisfiktiota. Tämä ei ole tyhjiä lupauksia kalliista ihmelääkkeistä tai monimutkaisista rituaaleista. Tämä on tiedettä. Tämä on totuus, joka on piilotettu jokapäiväisiin pieniin valintoihimme. Kellosi tikittää. Me kaikki tiedämme sen. Mutta harva meistä ymmärtää, että meillä on kyky vaikuttaa sen tikityksen tahtiin. Unohda kaikki, mitä luulit tietäväsi ikääntymisestä. Unohda ajatus siitä, että geenimme olisivat kiveen hakattu tuomio. Tutkimukset, joihin tänään sukellamme, paljastavat jotain mullistavaa. Elintavoillamme on jopa suurempi vaikutus elinikäämme kuin perimällämme. Tässä podcastissa emme puhu vain vuosien lisäämisestä elämään, vaan elämän lisäämisestä vuosiin. Emme jahtaa ikuista nuoruutta, vaan tervettä, pitkää ja merkityksellistä elämää. Ja me teemme sen paljastamalla 5 pientä, lähes näkymätöntä tapaa, jotka yhdessä voivat antaa sinulle lahjaksi sen uskomattoman pääpalkinnon. 10 vuotta lisää elinaikaa. Oletko valmis kuulemaan, miten voit hidastaa omaa biologista kelloasi? Pysy kuulolla, sillä seuraavan puolen tunnin aikana paljastan salaisuudet, jotka voivat muuttaa kaiken. Ensimmäinen tapa, jonka paljastan, on niin yksinkertainen ja niin tehokas, että tulet ihmettelemään, miksi et ole tehnyt tätä jo vuosia. Osa 1. Haarukan voima, enemmän kuin pelkkää polttoainetta. Ensimmäinen salaisuutemme piilee siinä, mitä laitat lautasellesi. Tiedän. Syö kasviksia on maailman vanhin neuvo. Mutta pysähdy hetkeksi. Kyse ei ole enää pelkästään vitamiineista tai painonhallinnasta. Kyse on solujemme elinvoimasta ja niiden kyvystä taistella aikaa vastaan. Norjalaisen Bergenin yliopiston tutkijat julkaisivat PLOS Medicine-tiedelehdessä mullistavan tutkimuksen. He loivat mallinnuksen, joka osoitti, että siirtymällä tyypillisestä länsimaisesta ruokavaliosta, joka on täynnä punaista lihaa, prosessoituja viljoja ja sokerijuomia, optimaaliseen kasvipainotteiseen ruokavalioon 20-vuotias voi pidentää elinajanodottettaan jopa 13 vuodella. Kyllä, kuulit oikein. 13. Ja mikä parasta? Muutos kannattaa aina. Jopa 60-vuotiaana tehty ruokavaliomuutos voi tuoda 8 lisävuotta ja 80-vuotiaanakin vielä reilut 3. Tämä on konkreettinen todiste siitä, että haarukkasi on yksi tehokkaimmista työkaluistasi pitkäikäisyyden tavoittelussa. Mutta mitä tämä optimaalinen ruokavalio sitten käytännössä tarkoittaa? Unohda monimutkaiset dieetit ja kalorien laskeminen. Ajattele sen sijaan Välimeren ruokavaliota, joka on vuosikymmenestä toiseen osoittautunut yhdeksi maailman terveellisimmistä. Se ei ole dieetti, se on elämäntapa. Konkreettiset askeleet. Palkokasvien vallankumous. Lisää ruokavaliosi linssejä, papuja ja kikherneitä. Nämä ovat pitkäikäisten ihmisten perusruokaa ympäri maailmaa. Ne ovat täynnä kuitua, proteiinia ja ravinteita, jotka ruokkivat suolistomme hyviä bakteereja. Terve suolisto on terveen kehon ja mielen perusta. Norjalaistutkimuksen mukaan juuri palkokasvien lisääminen ruokavalioon antoi suurimman yksittäisen hyödyn elinikään. Tavoittele noin 200 grammaa päivässä. Se voi tarkoittaa papusalaattia lounaalla tai linssikeittoa päivällisellä. Täysjyvä on kuningas. Hylkää valkoinen leipä, valkoinen pasta ja valkoinen riisi. Korvaa ne täysjyvävaihtoehdoilla, kauralla, ohralla, rukiilla ja täysjyväpastalla. Täysjyväviljat vapauttavat energiaa hitaasti, pitävät verensokerin tasaisena ja sisältävät tärkeitä kuituja ja antioksidantteja, jotka suojaavat solujamme. Pähkinöistä virtaa. Kourallinen pähkinöitä ja siemeniä päivässä, noin 25 grammaa, on kuin ottaisi päivittäisen vakuutuksen sydämelleen. Saksanpähkinät, mantelit ja saksanpähkinät ovat täynnä terveellisiä rasvoja, E-vitamiinia ja polyfenoleja, jotka taistelevat tulehdusta vastaan. Tulehdus on monien kroonisten sairauksien ja nopeutuneen ikääntymisen taustalla. Vähennä punaista, unohda prosessoitu. Suurin yksittäinen negatiivinen tekijä länsimaisessa ruokavaliossa on punaisen ja erityisesti prosessoidun lihan määrä.
Makkarat, pekonit ja leikkeleet on yhdistetty lukuisiin sairauksiin. Sinun ei tarvitse ryhtyä täysin kasvissyöjäksi, mutta kohtele punaista lihaa kuin harvinaista herkkua, äläkä päivittäistä peruselintarviketta. Tämä ei ole luopumista, vaan vaihtamista parempaan. Kyse on siitä, että teet tietoisen valinnan joka kerta, kun nostat haarukan suuhusi. Valitsetko elinvoimaa vai elinvoimaa kuluttavia aineksia? Se on ensimmäinen ja kenties tärkein askel kohti 10 lisävuotta. Osa on lääke. Nuoruuden lähde solutasolla. Jos ruokavalio on perustuksemme, liikunta on dynaaminen voima, joka pitää koneistomme käynnissä ja nuorekkaana. Mutta sen vaikutus on paljon syvempi kuin uskommekaan. Emme puhu nyt vain kaloreiden polttamisesta tai lihasten kasvattamisesta. Puhumme ikääntymisen hidastamisesta kaikkein perustavimmalla biologisella tasolla. Kuvittele kengännauhan päässä oleva pieni muovisuojus. Se estää nauhaa purkautumasta ja rispaantumasta. Meidän soluissamme kromosomiemme päissä on vastaavat suojukset. Niitä kutsutaan telomeereiksi. Joka kerta kun solumme jakautuu, nämä telomeerit lyhenevät hieman. Kun ne tulevat liian lyhyiksi, solu ei enää voi jakautua ja se joko kuolee tai muuttuu vanhenevaksi, tulehdusta aiheuttavaksi zombisoluksi. Tämä telomeerien lyheneminen on yksi biologisen ikääntymisen keskeisimmistä mittareista. Ja nyt tulee se jännittävä osuus. Tutkimukset ovat osoittaneet, että säännöllinen liikunta voi suojata telomeerejämme ja jopa aktivoida telomeraasi-nimistä entsyymiä, joka voi pidentää niitä. Liikunta kirjaimellisesti hidastaa ikääntymiskelloa solutasolla. Miten otat tämän voiman käyttöösi? Unohda kaikki tai ei mitään. Sinun ei tarvitse treenata maratonille. Jo 30 minuutin reipas kävely 5 päivänä viikossa riittää. Tärkeintä on säännöllisyys. Reipas kävely tarkoittaa, että sykkeesi nousee ja hengästyt hieman, mutta pystyt vielä puhumaan. Tämän tyyppinen kestävyysliikunta on erityisen tehokasta sydämen ja verenkierron kannalta. Löydä lihaksesi. Ikääntyessämme menetämme luonnostaan lihasmassaa, prosessin nimeltä sarkopenia. Tämä heikentää paitsi voimiamme, myös aineenvaihduntaamme. 2 voimaharjoittelukertaa viikossa on kultainen standardi. Se voi tarkoittaa kuntosaliharjoittelua, mutta yhtä hyvin kotona tehtäviä punnerruksia, kyykkyjä ja vatsalihasliikkeitä tai vastuskuminauhan käyttöä. Vahvat lihakset tukevat luustoa, parantavat tasapainoa ja toimivat kehomme sokerivarastoina, auttaen ehkäisemään tyypin 2-diabetesta. Istu vähemmän, liiku enemmän. Yksi suurimmista terveysuhkistamme on jatkuva istuminen. Vaikka kävisit tunnin lenkillä, mutta istut loput 16 tuntia, riskit pysyvät korkeina. Aseta kello soimaan kerran tunnissa ja nouse ylös. Kävele ympäri huonetta, tee muutama venytys. Tämä pieni tapa katkaisee istumisen haitalliset vaikutukset ja pitää aineenvaihduntasi aktiivisena. Liikunta ei ainoastaan pidennä elinikää, se parantaa dramaattisesti elämänlaatua niinä lisävuosina. Se on investointi tulevaisuuden toimintakykyyn, itsenäisyyteen ja teräviin aivoihin. Osa 3. Unen aliarvostettu supervoima. Elämme kulttuurissa, joka glorifioi kiirettä ja vähäistä unta. Nukun sitten haudassa on vaarallinen mantra. Totuus on, että uni on kaikkea muuta kuin passiivista ajanvietettä. Se on elintärkeä huoltotoimenpide, jonka laiminlyönti voi lyhentää elämääsi merkittävästi. Ajattele aivojasi kiireisenä kaupunkina päivän aikana. Liikennettä, melua, jätettä kertyy. Yöllä kun nukahdat syvään uneen tapahtuu jotain maagista. Aivojen glymfaattinen järjestelmä, eräänlainen aivojen oma viemäriverkosto, aktivoituu. Aivosolujen välitila laajenee ja aivoselkäydinneste huuhtoo pois päivän aikana kertyneet kuona-aineet ja myrkylliset proteiinit, kuten beta-amyloidin, jonka kertymisen uskotaan liittyvän Alzheimerin tautiin. Krooninen univaje estää tämän puhdistusprosessin. Se on kuin jättäisit kaupungin jätehuollon hoitamatta viikoiksi. Seurauksena on lisääntynyt tulehdus, heikentynyt immuunijärjestelmä, korkeampi riski sydänsairauksille, diabetekselle, lihavuudelle ja jopa syövälle. Miten varmistat, että saat tämän elintärkeän supervoiman käyttöösi? Tavoittele 7-9 tuntia. Tämä on useimmille aikuisille optimaalinen määrä.
Kyse ei ole heikkoudesta, vaan biologisesta välttämättömyydestä. Mittaa, kuinka paljon nukut ilman herätyskelloa lomalla. Se on todennäköisesti lähellä sinun henkilökohtaista unentarvettasi. Luo unirituaali. Kehomme rakastaa rutiineja. Mene nukkumaan ja herää suunnilleen samaan aikaan joka päivä, myös viikonloppuisin. Tämä vakauttaa sisäisen kellosi. Tunti ennen nukkumaan menoa, aloita laskeutuminen. Himmennä valoja, sulje kirkkaat ruudut, puhelimet, tabletit, TV, lue kirjaa, kuuntele rauhallista musiikkia tai ota lämmin suihku. Pimennä ja viilennä. Makuuhuoneesi tulisi olla pyhitetty vain nukkumiselle ja läheisyydelle. Pidä se viileänä, noin 12 astetta on ihanteellinen, pimeänä, investoi pimennysverhoihin ja hiljaisena. Poista kaikki työhön liittyvä ja kaikki vilkkuvat elektroniset laitteet. Uni ei ole ylellisyyttä, se on elinehto. Se on ilmainen ja tehokkain tapa parantaa muistia, mielialaa, luovuutta ja vastustuskykyä ja lisätä terveitä vuosia elämääsi. Älä aliarvioi sen voimaa. Osa 4. Mielenrauha, stressin vaarallinen kierre ja siitä vapautuminen. 4. tapa liittyy näkymättömään viholliseen, joka nakertaa terveyttämme sisältäpäin. Krooniseen stressiin. Lyhytaikainen stressi on hyödyllistä. Se auttoi esi-isiämme pakenemaan sapelihammastiikereitä. Mutta nykymaailman jatkuva, matala-asteinen stressi, työdeadlinet, taloushuolet, jatkuva informaatiotulva pitää kehomme jatkuvassa hälytystilassa. Tämä jatkuva taistele- tai pakenetila tarkoittaa, että stressihormoni kortisolia erittyy verenkiertomme jatkuvasti. Pitkällä aikavälillä tämä on tuhoisaa. Krooninen kortisolin nousu heikentää immuunijärjestelmäämme, tehdä meistä alttiimpia infektioille, nostaa verenpainetta ja lisää sydän- ja verisuonitautien riskiä, häiritsee ruoansulatusta ja edistää vatsan alueen rasvan kertymistä, aiheuttaa aivosumua, muistiongelmia ja nopeuttaa aivojen ikääntymistä. Ja kyllä se myös lyhentää telomeeriämme. Stressinhallinta ei ole enää henkisen hyvinvoinnin hömppää. Se on fyysisen terveyden ja pitkäikäisyyden kovaa ydintä. Miten katkaista stressin kierre? Hengitä tietoisesti. Tämä on nopein ja tehokkain tapa rauhoittaa hermostoa. Kun tunnet stressin nousevan, pysähdy. Hengitä syvään nenän kautta laskien 4, pidätä hengitystä laskien 7 ja puhalla hitaasti ulos suun kautta laskien 8. Toista tämä 3-4 kertaa. Tämä yksinkertainen 4-7-8 tekniikka aktivoi parasympaattisen hermoston, joka on kehomme lepo- ja sulatusjärjestelmä. Mikrotauot luonnossa. Sinun ei tarvitse muuttaa maalle. Jo 10-20 minuutin oleskelu puistossa tai metsässä ilman puhelinta voi merkittävästi laskea kortisolitasoja. Katsele puita, kuuntele lintuja. Luonnon läsnäolo on tehokas vastalääke urbaanille stressille. Harjoita kiitollisuutta. Tämä saattaa kuulostaa kliseiseltä, mutta se toimii. Pidä iltaisin kiitollisuuspäiväkirjaa. Kirjoita ylös 3 asiaa, joista olit sinä päivänä kiitollinen, vaikka ne olisivat kuinka pieniä. Tämä harjoitus siirtää aivojemme fokuksen negatiivisesta ja uhkakuvista positiiviseen ja olemassa olevaan hyvään, mikä tutkitusti vähentää stressiä ja masennuksen oireita. Rauhallinen mieli asuu terveessä ja pitkäikäisessä kehossa. Opettelemalla hallitsemaan stressiä et ainoastaan paranna nykyhetken laatua, vaan sijoitat vuosikymmenen verran lisää rauhallisia ja terveitä hetkiä tulevaisuuteesi. Osa 5. Yhteyden voima. Elämän eliksiiri. Olemme käsitelleet ruokavaliota, liikuntaa, unta ja stressiä. Mutta viimeinen 5. tapa saattaa olla kaikkein voimakkain ja samalla kaikkein unohdetuin. Se ei maksa mitään, mutta sen arvo on mittaamaton. Puhun aidoista merkityksellisistä ihmissuhteista. Harvardin yliopistossa on tehty yksi pisimmistä ihmisen kehitystä seuranneista tutkimuksista, The Harvard Study of Adult Development. Se on seurannut samoja miehiä lähes 80 vuoden ajan heidän teini-iästään vanhuuteen. Tutkimuksen johtopäätös vuosikymmenten datan analysoinnin jälkeen on yksiselitteinen ja voimakas. Tutkimuksen johtaja, psykiatri Robert Waldinger, tiivisti sen näin. Hyvät ihmissuhteet pitävät meidät onnellisempina ja terveempinä. Piste. Ei kolesteroliarvot keski-iässä, ei rikkaus eikä maine.
vaan laadukkaat lämpimät ihmissuhteet olivat paras ennustaja sille, ketkä elivät pitkän ja onnellisen elämän. Yksinäisyys on yhtä tappavaa kuin tupakointi tai liikalihavuus. Se aiheuttaa kroonista stressiä, lisää tulehdusta ja heikentää immuunijärjestelmää. Toisaalta vahvat sosiaaliset siteet toimivat puskurina elämän vastoinkäymisiä vastaan. Ne antavat merkitystä ja ne kirjaimellisesti pidentävät elämää. Miten voit vahvistaa tätä elämän eliksiiriä? Panosta laatuun, ei määrään. Kyse ei ole sadoista Facebook-kavereista. Muutama todella läheinen ystävä tai perheenjäsen, joille voit soittaa keskellä yötä, on arvokkaampaa kuin suuri joukko pinnallisia tuttavia. Ole läsnä. Kun olet läheistesi kanssa, ole oikeasti läsnä. Laita puhelin pois. Kuuntele aktiivisesti, älä odota vain omaa puheenvuoroasi. Kysy kysymyksiä ja ole aidosti kiinnostunut. Tämä syventää yhteyttä enemmän kuin mikään muu. Vapaaehtoistyö ja yhteisöt. Jos tunnet itsesi yksinäiseksi, yksi parhaista tavoista luoda uusia yhteyksiä on liittyä toimintaan, joka perustuu yhteisiin arvoihin. Tee vapaaehtoistyötä, liity kuoroon, kirjaklubiin tai paikalliseen yhdistykseen. Kun teet jotain merkityksellistä yhdessä muiden kanssa, yhteydet syntyvät luonnostaan. Yhteys toisiin ihmisiin on perustavanlaatuinen inhimillinen tarve. Sen vaaliminen on tärkein investointi, jonka voit tehdä sekä onnellisuuteesi että elinikääsi. Yhteenveto ja lopetus. Siinä ne ovat. 5 pientä tapaa, jotka yhdessä voivat antaa sinulle sen uskomattoman lahjan. 10 vuotta lisää elinvoimaista elämää. Syö kuin eläisit jo 100-vuotiaaksi. Lisää lautasellesi palkokasveja, täysjyvää ja pähkinöitä. Liiku suojataksesi solujasi. Yhdistä reipas kävely ja lihasvoimaharjoittelu säännölliseksi rutiiniksi. Nuku aivosi puhtaaksi. Tee 7-9 tunnin laadukkaasta unesta tinkimätön prioriteetti. Hengitä stressi ulos. Ota käyttöösi tietoisen hengityksen ja mielenrauhan tekniikat. Vahvista yhteyksiäsi. Panosta aitoihin lämpimiin ihmissuhteisiin. Huomaatko yhteisen nimittäjän? Mikään näistä ei vaadi valtavia summia rahaa tai dramaattisia elämänmullistuksia. Ne ovat pieniä, päivittäisiä valintoja. Ne ovat hienovaraisia muutoksia kurssissasi, jotka ajan myötä johtavat täysin uuteen määränpäähän. Älä yritä muuttaa kaikkea kerralla. Valitse yksi. Aloita tänään. Lisää lounaallesi salaatti papujen kera. Kävele 15 minuuttia illalla. Mene nukkumaan puoli tuntia aiemmin. Kun yhdestä tavasta tulee rutiini, lisää toinen. Aikakone on sinun käsissäsi. Kello tikittää, mutta nyt sinulla on tieto ja työkalut sen tahdin hidastamiseen. Et voi pysäyttää aikaa, mutta voit varmistaa, että saat siitä kaiken irti. Ja vielä 10 vuotta enemmän.